tamperelainen huumori on hyvin Tampere-more keskeistä. No just jotain korverlaneja tai jutilaa. Mä olen ristolainen, työskentelen käyttötavaran myyntipäällikkönä Koiviston kylän Prismassa. Mä autan ihmisiä helpottaa niiden elämistä ja arkea. Mä aikanaan myyn Yle Rouvalle suksipaketin kaikki monot, sukset, siteet, sauvat, hiihtopuvut ja voiteet. Ja se oli niin tyytyväinen siitä, että seuraavana se tuli käymään ostoksilla, niin se tuli sanoa mulle, että sit kun se on tauko, niin voit mennä tuonne kahvion kahville. Hän on maksanut sulle pullakahvit. Hyvät fiilikset tulee siitä, kun pääsee tavoitteeseen ja siitä, kun huomaa, että onnistuu asiaspalossa todella hyvin. Asias lähtee tyytyväisinä. Ne on niitä asiakkaan ongelmia, mitä ratkaistaan ja koittaa oikeasti ratkaista ne ongelmat. Ja sitten kun pääsee siihen, saavuttaa sen lopputuloksen asiakkaan kannalta hyvin, niin sehän on hyvin palkitseva tilanne. Ruokakaupalta otetaan edullisuutta ja saatavuutta, tuoreutta. Tai se halpa hintakaan auta, jos siellä tuotetta on siellä hyllyssä. Prisma voisi oppia keskustelemaan asiakkaiden kanssa enemmän sosiaalisessa mediassa. Jokainen päivä on uusi mahdollisuus.